Hello kaikki, mä oon Vanessa ja mä kerron lyhyesti tarina. Olipa kerran pieni tyttö halusi ratsastaa ja hoitaa hevosia Amanan taaria. Mä halusin ratsastaa ja käydä taajaiti. No, mulla ei rahaa. Kökkö! Sitten Emi ja äiti soittaa taarie työntekijöille. Piip! Halo? Kuka se? Hei, mä oon Emi ja äiti. Kiva, mä oon tää taarityöntekijä Päivi. Joo, mun lapsi on käydä ja hoitaja ratsasta. Onko mahdollista? No, mun pitää vielä kattoo, että tarviiko mä apua täältä on. Mutta bye bye! Sitten se Emiä raivostuu. No, äiti. No ne pitää katsoa. Mä teen valituksen siitä taarista, että se ei anna mulle hoitaa hevosia. Okei. Sitten alkaa taarityöt. Oi, että voisipä käydä hoitamassa hevosia. Miten vaasoja kuuluu? Hienosti. Bea, onko kivi? Se on pompua. Hyvä. Ja käppyrä ja miintu. Hyvä. Kaikkia kunnossa vaasoja hevosia. Sitten Päivi soittaa niin. Hyvä uutiset. Pii! Halo? Tää Päivi tää. Sä voitte loppuseutua tän taajan tapamaan hevosia. Kiva! Me tuodaan heti kun me voidaan. Selvä. Moikka. Hei, mennäänkö taajalle? Joo! Jee! Piu. TV Päivi. Mä oon Aada ja tässä mun tyttöni Emilia. Kiva, mä oon Päivi, tämä taajan omistaja. Sitten tulee kaos. Apua, mitä mä teen? Mulla ei oo mitään kokemusta hevosin hoitamisen. Mitä? Eikö? Sitten et voi tuota ne, jos ei kokemus. Häivy mun taoissa, jos et tunne tätä hoitamista. No mä teen valitukset teistä. No jaa. Sitten on riiteilyaika. Että ne riitee, kuka on maailman paras ratsastaja. Hei, mä oon niin hyvä ratsastaja ikioikaa. No jaa, jne. No mä oon vielä paapi, mä oon voittanut 1,000,000 kisaa. No jaa, ja mä oon voittanut 1000 kisaa. Ja voittanut ja hävinnyt 2 kertaa. Ai jaa. Ja mihin oot ajatellut ratsasta? No, vaikka tuo Bealla. No et sä oo minun ikiomani. Että joo, tämmönen riita alkoi tässä taloissa. Ja sitten seuraavana on minun hetkini. Ei nukkumaan. Tämä paska tai että hyvästi en tuu ikinä tänne takaisin. No hyvä. Ei muu on mennä. Mun onnelma tässä hyvässä. Häipykää sitten. Joo, häivytää. Io mieni. Box. Oipas outoja ihmisiä tää käynyt mä toivottavasti ne ei tule enää koskaan takas. No kiitos Ote. Katsoin tämä video ja pistäkää pekupyysät ja meidän kanava. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Ja kommentoikaa, oliko tämä hyvä video.